että niin kuin... Toinen, että molemmat on varmaan 5 juttua, mistä 3 on sellaisia, mitkä pitää tunnustella, ja 2 on sellaisia, mitä pitää nuolasta. Niin, ja siis ei ole omia tavaroita, eikä mitään älyttäviä juttuja, joita nuolastuu. Tästä on siis 5 pistettä, me ollaan merkitty tänne on nämä jutut. Ja Ja sitten tällä sidotaan silmät, ettei näe. Joo, eli ohjeet on aika selvät. Ja siis jokaisesta jutusta, mistä arvaa oikein, niin sitten Saa siitä pisteen. saa pisteen. Ja sitten taas jos se toinen, niin sitten niin poispäin. Mutta sitten se, Ja kun aina on kun enemmän arvaa pisteitä, niin väärin, voittaa. niin siitä lähtee aina 1 piste. Näetkö mitään? Mä en saa sitä kireelle. No niin, ota mä pidän sitä tässä. Joo. Doing something. Do it. No niin. Näkyykö nyt? Ei. Mä en näe. Okei. Eikä tää, ei tuu sitä mitä. Tässä on siis tämä Ei sitä mikä tuosta. Montako sormea? Missä? Missä mun käsi on nyt? I don't know. Okei, no niin. En mä tiedä. Aloitetaan eka näistä, mitkä pitää tunnustella. Anna joo, sä oot niin hidas. Päppädu. Hei, oota, mä näekään eka, mikä se on. No, annas tänne. What is it? Se on se mun leijona. Ei leijona, kun toi leopardi se. Joo. Joo, hyvä. Eli 1 piste Emmalle. 1. Näin. Sitten Toi pysy. Se ei pysy. mä niin tiedän, että sä arvaat nämä kaikki oikein. Se on se pilli. Joo, se oli pilli. Pinkki. Joo. Oikein. Jee. Mä tätä. Missä se yksi tuolla? Sitten taas No jaa. Anna something. toinen piste. Niin hidas. Sitten, oliko se nuolastava juttu? Ei, Taidan tietää. Se on se mun omenakumi. Sitten se, Mutta yksi mikä osa. osa? Se ihan alin. Joo. Hyvä. Ihan I'm alin, eli best. pohja. No, niin. Niin. Tässä on 3 piste. Sä arvaat nää. Okei, nää pitää nuolasta. Mikä kieli? Anna se mulle eka. Missä se on? En anna. Anna. No anna sitten. No okei, mä pidän sen näin. Ja eikä sun jää nuolasta. On pahaa. Hinno, se on mun leiva. Joo. Onneksi se leipä kohtaa sen nuolasta. Se ei oo hyvää. It's not a good. No niin. It's not a good. Hei, kieli kunnolla ulos. Kunnolla. Onko se tämä? Mikä tää? Tätä mä. Se on se kynä. Kynä tänne ja sit sitä Joo. Eli 5/5. Ihan 5/5. Siis mun silmiin sattuu nyt. Au. Pitää ottaa tässä mun pöydän. Wait a minute. Mä olisin voinut ottaa noita rusetteikin. Eli tässä ei nyt näy ketään henkilöä tässä näin, koska me otat meidän naamat näkyy. Koska siellä on ihan kakkaa. Siis kakkapekaletta. Siis sitä et saa nähdä. Ymmärrä. Oi, mulla nyt pää. Ihan ymmärrä. Missä mun sormat on? Tässä. Lol. Siis oikeesti lol. Mulla on kaikki. Siis toi arvaa ihan joka ikisen. Koska no niin. Sä vasta arvasit mun. Ne kaikista helpoimmat. Sillä on tavaraa, vaikka ei niitä hyvin näkään, mutta mä tänne tarkemminkin. Okei, emännää. Aivan siinä on. Like this. Your nose. Okei. Niillä on se koko. Ensimmäinen asia. Tässä et joudu nuolasemaan. Anna. Ei se on ällöttävää. Se on tää pääseispupu. Kamala, se arvasi sen. Haluaisit se piste? Tuollainen viimeinen. One.
Siis ykkösen. Tää valuu. Seuraava siinä ei ihan kakka. Tämä. Näytä muuten mikä se on. Niin mä näytän aina. Okei, no niin. Tää on se juttu, se rannekoulu, mitä tehtiin mummolla. Sanoin. Mä etin silleen, mikä sitä? Wait a minute. Yhdestä Missä kolme. sun pää? Ai se Päätä. Katos. Tämmönen. I tell you what is this. I don't tell you. Mä siis lataan noihin tekstit, Joo. mitä ne on ja onko se nimi oikein ja niin poispäin. Tää on sellainen avainrinkula. Siis. Avainrinkula. Mahtavaa. Ja sitten tätä. Se tumminen. Tää on se niin ihana asia. Tell me something. Don't. Open your mouth. Tässä se sormi. Ole hyvä. Hei, oota, mä en näyttänyt sitä. Anna sitä nyt. Mikä toi on? Onko se joku sydän? Sellainen kimalla sydän. Siis mitä? Se on siitä sormuksesta. Missä sormu? Niin joo on. Sä et saa arvata tätä viimeksi tässä. Sä siis ihan varmana arvaat. Nämä on ehkä liian helppoja nämä kaikki osiot. Me siis tehdään näitä 3 Niin, jaksoa, avaa. mutta sitten seuraava tulee. Se on rätti. Ai ja mua se mitä? Miksi pidät tolleen vaan? Tai se mun pöllökoru. Pöllökoru. Eli. Joo, mä en unohda laittaa tähän tätä. Mutta tästä näet sä kiskottaulukon. Mä en tiedä, tässä näin. Eli 5. Niin tässä on nää. Ja toka jakso tulee ihan. Se tulee tänään. Se tulee eli niinku vai